Hei Maria, miten hallitset sähköpostisi täällä? Hei Pekka, yritän lukea sähköpostit joka aamu. Minäkin tarkistan postini aamulla ennen töitä. Saan paljon työviestejä päivän aikana. Joskus on vaikea pysyä perässä. Käytätkö kansioita säilyttääksesi viestit järjestyksessä? Kyllä, minulla on kansiot projekteille ja asiakkaille. Hyvä idea. Minä käytän tähtiä tärkeille viesteille. Kokeilin tähtiä, mutta unohdan joskus ne viestit. Ymmärrän, arkistoin aina luetut viestit. Onko sinulla paljon roskapostia? Aina vähän, mutta suodatin toimii melko hyvin. Minä poistan roskapostin heti kun näen sen. Pidätkö sähköpostiohjelmasi avoinna koko päivän? En, suljen sen joskus, että voin keskittyä työhön. Minä saan ilmoituksia, kun uusi viesti tulee. Se on kätevää, mutta joskus häiritsevää. Niinpä, yritän lukea postia vain tasatunnein. Hyvä tapa, ehkä kokeilen sitä myös. Vaihdatko salasanaa usein? Kyllä, vaihdan sen noin 2 vuodessa. Minäkin, se tuntuu turvalliselta näin. Käytätkö lomavastaajaa, kun olet poissa? Kyllä, kirjoitan aina lyhyen viestin poissaolosta. Tämä toimistotila on hyvä sähköpostin hallintaan. Olet oikeassa, täällä on rauhallista työskennellä. Välillä kaipaan hiljaisuutta, mutta tämä käy minulle. Tykkään siitä, että täällä on hyvät nettiyhteydet. Ja työpöydät ovat tarpeeksi isot. Millä ohjelmalla luet sähköpostia? Käytän Outlookia, entä sinä? Minulla on Gmail, se on helppokäyttöinen. Hyvä tietää, ehkä vaihdan joskus kokeeksi. Hei, oletko sinäkin käynyt iltakurssilla täällä? Hei, kyllä, aloitan juuri 3. kurssini. Vau, mikä kurssi sinulla nyt on? Opiskelen suomea jatkokurssilla. Minäkin käyn suomen kurssia. Opettaja on tosi mukava. Niin on, pidän myös meidän pienestä ryhmästä. Kuinka monta opiskelijaa on sinun ryhmässä? Meitä on 8. Entä teillä? Meillä on 10 opiskelijaa. Ihmiset ovat ystävällisiä. Oletko oppinut paljon uuden kielen sanoja? Kyllä, opin joka viikko uusia sanontoja. Luetko paljon kotitehtäviä iltaisin? Kyllä, teen läksyt keittiön pöydällä iltapalan jälkeen. Minulla on vaikeuksia kuunteluharjoituksissa. Minäkin. Puhe on välillä tosi nopeaa. Harjoittelen kuuntelemalla radiota. Hyvä idea. Pitää kokeilla Yle Radio Suomea. Pidän siitä, että kurssilla keskustellaan paljon. Niinpä, silloin uskaltaa puhua enemmän. Oletko tutustunut uusiin ihmisiin täällä? Kyllä, sain jo 2 uutta ystävää kurssilta. Mukavaa, minä juttelen usein Lauran kanssa. Tunnen Lauran, hän istuu minun vieressäni. Onpa hauskaa, pidätkö tästä opistosta? Pidän todella, luokkahuoneet ovat valoisia. Ja kahvio on hyvä, join siellä hyvää kahvia. Kahviossa on myös tuoreita pullia. Ostan usein korvapuustin ennen kurssia. Minäkin, se antaa energiaa opiskeluun. Kuinka kaukana asut täältä? Asun vain 10 minuutin kävelymatkan päässä. Kätevää, minä tulen bussilla keskustasta. Onpa hyvä, että meillä on tällainen opisto lähellä. Kyllä, täällä opiskelu on mukavaa ja hyödyllistä. Moikka, oletko ennen käynyt tässä linnassa? Hei, kyllä, kävin täällä viime kesänä opastetulla kierroksella.
Oi, minäkin olen osallistunut opastetulle kierrokselle täällä. Millaista sinun kierroksesi oli? Se oli mielenkiintoinen. Opas kertoi linnan historiasta. Pidin eniten siitä suuresta juhlasalista. Minäkin. Juhlasali on todella vaikuttava. Tiesitkö, että siellä on joskus ollut kuninkaallinen juhla? En tiennyt. Hauska kuulla. Opasko kertoi paljon tarinoita. Kyllä kertoi. Erityisesti vartijoiden elämästä linnassa. Oli kiva nähdä myös vanhat haarniskat näyttelyssä. Niin, ja ne vanhat maalaukset olivat kauniita. Oletko nähnyt linnan puutarhaa? Olen. Keväällä se oli täynnä kukkia. Pidän siitä, että linnan pihalla voi kävellä rauhassa. Tässä infotaulussa on paljon tietoa rakennuksesta. Niin on. Minusta linnan torni näyttää upealta ulkoapäin. Oletko kiivennyt torniin? Kyllä, portaat olivat kapeat, mutta maisema oli hieno. Oli varmaan hienot näkymät yli koko kaupungin. Kyllä, näin jopa järven kaukana. Oletko käynyt muissa linnoissa Suomessa? Olen käynyt Turun linnassa. Siellä oli myös opas. Minä haluaisin käydä Hämeenlinnassa joskus. Suosittelen, siellä opas tiesi linnan haamuista. Taisit pitää opastetuista kierroksista. Kyllä, opin aina paljon uutta historiasta. Minäkin. On mukava kuvitella elämää vanhoina aikoina. Niinpä, linnat ovat täynnä salaisuuksia. Muistatko, missä huoneessa oli vanha takka? Olikohan se linnan pienessä makuuhuoneessa? Voi olla, tai ehkä keittiössä. Täytyy kysyä oppaalta ensi kerralla. Hyvä idea. On kiva jutella tällaisista muistoista kanssasi. Niin on. Kiitos mukavasta keskustelusta. Hei, anteeksi, voisitko auttaa minua? Totta kai, miten voin auttaa sinua? En tiedä, miten käytetään tätä automaattikaappia. Ei hätää, se on helppoa. Ootko käyttänyt kaappia ennen? En koskaan. Tämä on ensimmäinen kertani uimahallissa täällä. Okei, olet siis uusi täällä. Kaappi toimii kolikoilla. Pitääkö minulla olla tasaraha mukana? Joo, yleensä tarvitset 1 euron kolikon. Hyvä tietää. Voinko käyttää myös 2 euron kolikkoa? Tää kaappi toimii vain 1 eurolla. Okei, minulla on kolikko mukana. Mitä mä teen ensin? Ensin avaa kaapin ovi, sitten laita tavarat sisään. Voinko laittaa myös kengät ja takin kaappiin? Kyllä, voit laittaa kaiken, minkä haluat lukkoon. Sen jälkeen laitan kolikon tuohon reikään. Aivan oikein. Sitten suljet oven ja käännät avainta. Saan avaimen irti vasta kun ovi on kunnolla kiinni. Kyllä, avain irtoaa vain, jos ovi on kunnolla suljettu. Voinko ottaa avaimen mukaankin altaaseen? Kyllä, avaimessa on ranneke, jonka voi laittaa käteen. Onko tämä turvallista? Voiko joku avata kaapin ilman avainta? Ei voi, kaappi pysyy lukossa ilman oikeaa avainta. Miten saan tavarani takaisin uinnin jälkeen? Kun palaat, laita avain lukkoon ja käännä sitä. Ovi aukeaa ja saat kaapin auki. Saanhan kolikon takaisin silloin? Kyllä, saat oman kolikkosi takaisin, kun avaat kaapin. Tämä vaikuttaa helpolta. Kiitos paljon avusta. Ei kestä. Oletko muuten käynyt uimassa Suomessa aiemmin? En vielä. Tämä on ensimmäinen kertani Helsingissä. Mahtavaa. Toivottavasti viihdyt ja pidät hallista. Kiitos, odotan innolla. Mukavaa päivää sinulle.
Samoin sinulle hyvää uintireissua. Hei, mukava tavata sinut täällä keittiössä. Hei, minä olen Laura. Olen iloinen osallistumaan tähän. Minä olen Jukka. Onko sinulla kokemusta ruoanlaitosta? Vähän. Opin mielelläni lisää. Mitä sinä haluat oppia? Haluaisin oppia leipomaan ruisleipää. Se on perinteistä. Oi, ruisleipä on hyvä. Minä haluan tehdä keittoa. Pidän erityisesti lohikeitosta. Se on herkullista. Lohikeitto on suosikkini. Tarvitsemme perunoita ja lohta. Meillä on perunoita täällä. Voimme hakea lohta kaupasta. Hyvä idea. Osaatko jo pilkkoa vihanneksia hyvin? En oikein. Voisitko näyttää, miten pilkotaan sipuli? Totta kai, voin näyttää. Sipuli kannattaa leikata hitaasti. Kiitos Jukka. Oletko opiskellut kokkikursseilla? Yhden kurssin kävin Vantaalla viime vuonna. Vantaa on lähellä Helsinkiä, eikö? Kyllä, asun siellä. Missä kaupungissa sinä asut? Asun Espoossa. Täältä on helppo tulla tänne keittiöön. Onko sinulla ruokasuosikkia lapsuudesta? Äitini teki aina makaronilaatikkoa. Se oli parasta. Minun äitini teki karjalanpaistia. Se on hyvin suomalaista. Haluaisin joskus opetella Karjalan piirakoiden tekemistä. Voimme kokeilla sitä yhdessä joku päivä täällä. Se olisi hauskaa. Tarvitsemme riisiä ja kananmunia silloin. Pidätkö enemmän makeasta vai suolaisesta ruuasta? Pidän enemmän suolaisesta. Mitä sinä tykkäät? Pidän molemmista, mutta korvapuustit ovat herkkuani. Korvapuustit ovat ihania kahvin kanssa. Leivotko usein? En kovin usein, mutta haluaisin oppia enemmän. Voimme ehkä järjestää leivontapäivän koko ryhmälle. Loistava ajatus. Yhteinen tekeminen on kivaa. Kyllä, ja sitten voimme maistaa toistemme ruokia. Hauskaa puuhailla yhdessä. Aloitetaanko pilkkomisella? Aloitetaan. Anna minulle ensin sipuli, kiitos. Onpa kaunis päivä tänään puistossa, eikö vain? Kyllä, Ilona, ilma on todella raikas tänään. Käytkö usein kävelyillä täällä Vantaan puistossa? Yleensä käyn täällä pari kertaa viikossa. Rakastan puiden vihreyttä ja hiljaisuutta. Minäkin nautin luonnosta ja rauhasta täällä. Tykkäätkö kävellä aamulla vai illalla? Pidän eniten aamuista, kun on vielä rauhallista. Minä taas tulen useammin iltapäivällä. Töiden jälkeen on mukava rentoutua puistossa. Käveletkö yleensä yksin vai ystävän kanssa? Usein tulen yksin, mutta joskus kävelen ystävän kanssa. Minulla ei ole koiraa, mutta olisi mukava kävellä koiran kanssa. Minullakaan ei ole koiraa, mutta joskus näen niitä täällä. Lähellä on myös lasten leikkipaikka, huomaatko? Kyllä, lapset nauravat siellä usein iloisesti. Pidän myös vesialtaasta ja sen sorsista. Sorsat ovat hauskoja seurata, varsinkin keväällä. Oletko koskaan pysähtynyt penkille lukemaan kirjaa? Kyllä, luen joskus lehden tai kirjan puiston penkillä. Se tekee kävelystä vieläkin rentouttavamman. Minä kuuntelen usein musiikkia, kun kävelen täällä. Luontoääniäkin on kiva kuunnella. Onko sinulla joku suosikkireitti tässä puistossa? Kyllä, kuljen mielelläni lammen ympäri. Siellä on varsinkin syksyllä kauniita värejä. Minä taas pidän pitkistä hiekkateistä puun varjossa. Ne ovat viileitä myös kuumina päivinä.
Helsingissäkin on ihania puistoja. Oletko käynyt siellä? Kyllä, mutta tykkään silti tästä puistosta eniten. Mukava kuulla. Ehkä voimme joskus kävellä yhdessä. Ehdottomasti kävelyseura tekee aina hyvää. Hei, sinäkin olit kesätöissä täällä vapaa-ajan keskuksessa. Kyllä, olin täällä kesäkuun alusta heinäkuun loppuun. Hauskaa. Minä aloitin vähän myöhemmin, juhannuksen jälkeen. Missä osastolla työskentelit? Olin lastenkerhossa. Minä olin liikuntasalissa, järjestin pelejä lapsille. Kuulostaa mukavalta. Mitä pelejä pelasitte eniten? Useimmiten futista ja sählyä. Lapset tykkäsivät kovasti. Välillä pelasimme myös ulkona frisbeetä. Me taas askartelimme paljon. Teimme paperikukkia ja naamioita. Pidin myös satuhetkistä. Lapset kuuntelivat tarkasti. Kiva, oliko työpäivät pitkiä lastenkerhossa? Eivät kovin pitkiä, yleensä 5 tuntia. Meillä oli vähän pidemmät päivät, varsinkin sateisina aamuina. Sateella lapset tulivat varhain sisälle leikkimään. Kyllä, sateiset päivät olivat välillä meluisia. Opin paljon kärsivällisyyttä ja yhteistyötä. Sama täällä. Opin myös ohjaamaan isoja ryhmiä. Ensimmäinen päivä jännitti minua, mutta sitten helpotti. Oliko sinulla kivoja työkavereita liikuntasalissa? Oli, Olli ja Emma auttoivat minua paljon. Meidän tiimissä kaikki olivat todella ystävällisiä. Mistä kaupungista muuten olet kotoisin? Olen Jyväskylästä. Entä sinä? Asun Lahdessa, mutta vietin kesän täällä Espoossa. Espoo on upea paikka työskennellä ja kävellä luonnossa. Kävimme joskus lasten kanssa retkellä Finnolla. Meillä oli myös piknikpäivä läheisellä puistolla. Mikä oli paras hetki kesän aikana sinulle? Lasten iloiset kasvot leikkien jälkeen. Sama täällä. Parasta oli ilo ja kiitokset. Aion hakea tänne uudestaan ensi kesänä. Entä sinä? Minäkin. Täällä oppii ja saa paljon uusia kokemuksia. Hei, onpa mukava nähdä sinua täällä. Hei, kiva tavata sinutkin, Anna. Käytkö usein täällä? Kyllä, tulen tänne joka viikko. Tykkään tästä paikasta. Minä olen täällä ensimmäistä kertaa. Paljonko täällä on tekemistä? Täällä järjestetään kerhoja ja työpajoja. On myös näyttelyitä ja elokuvailtoja. Se kuulostaa hauskalta. Käytkö usein näyttelyissä? Kyllä, rakastan taidenäyttelyitä. Minä taas pidän enemmän musiikkitapahtumista. Oletko käynyt täällä konsertissa? En vielä, mutta haluaisin kokea sellaisen. Viime viikolla oli jazz-ilta. Se oli hieno. Harmi, että missasin sen. Tanssitko koskaan täällä? En ole vielä uskaltanut osallistua tanssiin, mutta olen kiinnostunut kokeilemaan salsaa. Minäkin. Otetaan yhdessä tanssikurssi joskus. Se olisi mukavaa. Käytkö käsityökerhossa? En ole kovin taitava käsilläni. Mieluummin pelaan shakkia tai lautapelejä. Täällä pelataan lauantaisin lautapelejä. Hyvä tietää, voisin tulla silloin pelaamaan. Onko sinulla suosikkifestivaali täällä Helsingissä? Tykkään Flow-festivaalista. Ja sinä? Minä pidän enemmän juhlaviikoista. Ne ovat molemmat kivoja tapahtumia. Tykkäätkö lukea? Täällä on hyvä kirjasto. Kyllä, lainaan usein romaaneja ja runoja. Ehkä voimme joskus vaihtaa kirjasuosituksia. Se kuulostaa kivalta idealta, Anna.
Täällä on niin lämmin tunnelma. Niin on. On mukava löytää uusia ystäviä täältä. Muistatko viime vuoden retkemme tänne vuoristoon? Kyllä, se oli hauska reissu ystävien kanssa. Sää oli silloin aurinkoinen ja lämmin. Me söimme aamiaista ulkona tämän pöydän ääressä. Niin, muistan kun Jussi teki pannukakkuja. Niissä oli paljon hilloa ja tuoreita marjoja. Mari toi silloin kahvia termarissa, se oli hyvää. Kaikki nauroivat paljon aamulla, tunnelma oli hyvä. Lapset pelasivat jalkapalloa pihalla. Ja yksi pallo lensi melkein metsään. Onneksi saimme sen nopeasti takaisin. Oliko sinun helppo nukkua siinä suuressa tuvassa? Se oli vähän vaikeata, jotkut kuorsasivat kovaa. Mutta pidin siitä, että oli lämmin takkatuli. Yöllä kuului pöllön huhuilua metsän puolelta. Minua vähän jännitti, mutta se oli rauhoittavaa. Aamulla nousimme aikaisin retkelle polulle. Maisemat olivat kauniit, vuoret ja järvi näkyivät selvästi. Otin silloin paljon valokuvia kännykälläni. Minäkin otin yhden kuvan, se on vielä jääkaapissa. Oliko sinun mielestäsi sauna mukava iltana? Kyllä, oli ihanaa mennä saunaan koko porukan kanssa. Ja sen jälkeen uida viileässä joessa. Se oli kyllä virkistävää, vaikka vesi oli todella kylmää. Jälkeenpäin kaikki istuivat täällä torkkupeittojen alla. Pelattiin korttia ja juotiin teetä pitkään iltaan. Sellaista yhteistä aikaa kaipaan arjessa. Niin minäkin, toivottavasti pääsemme tänne taas ensi vuonna. Voisimme ehkä kutsua myös uusia ystäviä mukaan. Hyvä idea, mitä useampi, sen hauskempi. Ennen lähtöä voitaisiin taas kerätä mustikoita rinteestä. Mustikkapiirakka ulkona maistuu aina parhaalta täällä. Hei, oletko sinäkin täällä ilmoittautumassa kursseille? Hei, kyllä, tulin juuri katsomaan uusia työpajoja. Mä ilmoittauduin tänään keramiikkakurssille. Oi, kuulostaa kivalta. Milloin se kurssi alkaa? Se alkaa ensi viikolla torstaina kello 6. Minä mietin valokuvauskurssia tai ruoanlaittoa. Valokuvaus. Minulla on siitä hyviä kokemuksia. Oletko käynyt valokuvauskurssilla täällä ennen? Kyllä, viime syksynä. Opettaja oli mukava. Saimme ottaa kuvia puistossa ja torilla. Vau, minäkin haluan oppia ottamaan hyviä kuvia. Täällä on myös kivoja tanssityöpajoja, jos kiinnostaa. En ole tanssinut ennen, mutta ehkä voisin kokeilla. Mikä oli vaikeinta ilmoittautumisessa? Lomakkeen täyttäminen oli helppoa, mutta jonossa oli ruuhkaa. Niin, täällä on aika paljon ihmisiä juuri nyt. Onneksi henkilökunta auttaa, jos tulee ongelmia. Joo, he ovat tosi ystävällisiä. Kirjoititko nimesi listaan tuossa pöydällä? En vielä, odotan vuoroani. Hyvä, siinä menee aika nopeasti. Voiko kurssimaksun maksaa täällä vai netissä? Voi tehdä kumman vain, minä maksoin netissä. Se kuulostaa helpolta. Täytyypä kokeilla ensi kerralla. Oletko asunut Helsingissä pitkään? Olen ollut täällä vain 6 kuukautta. Tervetuloa. Tämä keskus on hyvä paikka saada kavereita. Kiitos. Toivon löytäväni uusia ystäviä täältä. Minäkin tutustuin täällä ihmisiin keramiikkatunnilla. Mitä muuta aiot tehdä täällä tänä keväänä? Ajattelin kokeilla joogatuntia ja ehkä maalausta. Aivan mahtavaa. Nähdäänkö kursseilla? Nähdään. Tsemppiä ilmoittautumiseen.